Ilmiöiden jäljillä tosiaan tänään ollaan täällä Turussa. Mun nimi on Aki Linnanahde, mä teen Radio Novassa ja Maikkarilla töitä ja on ollut nyt sit myöskin tätä kiertuetta tekemässä. Me ollaan lähdetty Oulusta liikkeelle ja Kuopion kautta pikkuhiljaa tultu etelään ja nyt ollaan sitten täällä Turussa. Mullahan on siis sellainen tilanne, että mähän on syntynyt Tampereella. Kiitos. Mä halusin jakaa tätä teidän kanssa. Mä oon asunut Helsingissä 25 vuotta ja koko 90-luvun alun, kun mä olin tämmönen angstinen teinipoika, niin mä perustin sen elämäni yhdelle asialle. Mä vihasin sydämestäni Turun Palloseuraa. Ne tulee Helsinkiin, ne voittaa ne pelit. Vähän ylimielisen olosia jätkiä. Mut sit mä huomasin tässä 2000-luvun puolella, että yhtäkkiä mä aloinkin tykkää TPS:stä ja se johtui siitä, että siitä tuli mun mielestä jotenkin sympaattinen, kun ne ei enää voittanutkaan niitä pelejä. Rupes menee, jos mä sanoin vähän rumasti, niin päin persettä. Ja jotenkin yhtäkkiä Tepsi oli sympaattinen ja se järsyttänyt mua enää. Ja tää on musta mielenkiintoinen näkökulma, että missä TPS on nykyään, Turussa iso tekijä, hienot menestysvuodet, liike-elämän kannaltakin todella tärkeä juttu tää TPS on yhdistänyt paljon ihmisiä. Tänään puhutaan nimenomaan Turun Palloseuran tilanteesta. Onko se sympaattinen, onko se ylimielinen vai mikä se on? Täällä keskustelemassa mun kanssa tänään on, tää mies ei esittelyä kai, annetaan aplodit, Petteri Nummelin. Eikä itse asiassa kaipaa tää seuraava mieskään, Ville Tolvanen, digitalist, tervetuloa. Huomenta. No niin, Petu, aloitetaan siitä, että Turun Palloseuraa täksi kaudeksi ja kaukalossa sua on vähän vähemmän nähty johtuen tosi ikävästä silmävammasta. Oot ollut nyt sitten siellä taustalla jeesaamassa, mutta mikä on silmän tilanne? No maanantai käytiin toisen kerran laaserissa, että siellä oli verkkokalvos pari reikää ja ne on hitsattu umpeen ja nyt lääkäri sanoi, että enää ei tarvi hitsailla, että nyt pitäisi silmä olla kunnossa. Nyt täytyy odottaa vaan arpeutumista, että varmaan 4 viikkoa vielä, niin sitten ehkä pääsee hikoille. No niin, sitä tietysti kaikki toivotaan. Johtuukohan tämä tuun tamperelaisuus, kun mun penkki kääntyy tänne päin. Tässä tulee pitkä aamu, hei. Sä oot pelannut pitkän peliuran ja nähnyt Turun Palloseurassa monta vaihetta. Nyt sä oot näkemässä sitä uudelleen rakentamista ja uutta tekemistä, mutta sä oot myös nähnyt niitä menestysvuosia siellä 90-luvulla. Missä sun mielestä Tepsi ja turkulainen jääkiekko tällä hetkellä menee? No, mun mielestä meillä oli, ei se missään hyvässä paikassa me tietenkään. Tässä on vähän niin kuin käyty semmoista, ensin vedettiin huippuvuosi 90-luvulla, 2000-luvun taiteen, sitten lähdettiin ihan syvään sukellukseen. Mun mielestä siellä on hyvät aiheet, meillä on ihan hyvät olosuhteet, on Suomen parhaat, ehkä jopa Euroopan parhaat. Mutta joku on semmoinen asia, mikä ei ole vaan loksauttanut kohdalle. Nyt mun mielestä taas on pikkasen tullut uutta draivia, että kaikki kun Turussa tietää Elomon, niin energia ei tule loppumaan ja se on tarttunut jo pelaajia. Mun mielestä meillä on hyvä, itse asiassa taidetaan olla tällä hetkellä Suomen kuumin joukkue, että kohta varmaan tulee se sama vihattu juttu taas, ylimielisiä jätkiä täynnä ja sitä me ruvetaan niinku hakemaan, mutta kyllä mä uskon, että me ollaan niinku ihan hyvän suuntaan menossa, sanotaan näin. No, sit jos ajatellaan sitä taustatekemistä, niin mun silmään se on näyttänyt aika pitkään tosi erikoiselta. Miltä se näyttää pelaajan silmään? Mun mielestä se on niin kuin joku sekoitus, niin kuin se TPS:n hallituksen toiminta ja se taustoiden toiminta, niin se on mun mielestä jotain niin kuin KGB:n ja painisalin välistä. Ihmeellistä juonittelua, vedetään eri suuntiin, ei löydy yhteistä punaista lankaa siihen tekemiseen ja sitten väännetään ja käännetään. Tältä se näyttää mun silmään. Miten sä koet pelaajana? Niin, jos mä tähän vastaan, niin todennäköisesti mulla ei ole enää työpaikkaa huomenna. Mut Kerro meille tässä ihan. Ei kerrota kellekään. Ei leviä missään. Niin siis onhan se niin kuin ulospäin, sehän näyttää niin kuin kaikki nämä viime vuoden tapahtumatkin, kun Vahalahti ja meikäläinen lähdettiin kohti Raumaa, niin se selitys, mikä tuli seuraava, niin kuin aina vastaus annettiin, että en mä tiedä, kerro sä. Jokainen kiersi semmoista rinkiä ja kukaan ei niin kuin ottanut vastuut. Ja kyllähän se antaa sen kuvan, että jossain ei ole kaikki kohdallaan. Et kyllähän niin kuin jonkun pitää tulla esiin ja sanoa, että hei, emme tuommoista vanhaa äijää tänne haluttu. Pistettiin poika Raumalle ja
lähetettiin se toinen vanhus perään, että niin kuin puhuu asioista, eikä se, että en mä tiedä. Mutta tota, en mä, ne on tuosta voisi tarttua, kun sä sanoit tuosta, että olosuhteet on loistavat Turussa ja muuta, niin sä oot kiertänyt maailmaa ollut erilaisissa organisaatioissa. Miten tällainen niin kuin urheiluorganisaatio ja olosuhteet Suomessa, niin onko toi niin kuin kotikaupungin kiittämistä, onko se oikeasti totta, että täällä tehdään huippuseuroja? Siis täällähän on niin kuin kaikki puitteet on aivan niin kuin täydelliset. Kuin pienellä alueella täällä on monta jäähallia. Meillä on iso jäähalli, mitkä niin kuin liigajoukkueen tilat on. Okei, nyt ilmeisesti Ruissalo, mikä on TPS kuulunut, on jo vähän niin kuin häipymässä pois. Mutta tota, kaikki ihmiset, ketä on tullut käymään, siis NHL-pelaajat, ketkä harjoittelee täällä sen elokuun loppupuolella, niin nehän sitten eihän ikinä nähnyt tämmöistä. Niin, ettei ole ruuhkia ja aikaa riittää. Et se näkyy niin kuin joka päivä sarjassa, että saa niin kuin keskittyä lajiin. Saa, niin, just niin. Et kaikkien löytyy, kaikki on lähellä. Ainoa, mikä puuttuu, on yleisö. No nimenomaan. Mä oon itsekin käynyt katsomassa aika monta TPS-peliä tällä kaudella tuolla hallissa. Ja kun ajatellaan, että siellä on ollut se 10 000 katsojaa per peli, noin niin kuin keskimäärin suurin piirtein, niin missä ne ihmiset nyt on? Kyllähän ne edelleen asuu täällä Turussa. Ei ne nyt ole vielä hautaankaan mennyt, niin missä ne on? Miksei ne tule sinne halliin? Osaatko sanoa siihen mitään selitystä? No siis menestyshän on se, mikä tuo ihmiset tänne. Et eihän turkulainen mene seuraamaan. Niinku, turkulainen on siitä fiksu ihminen, että sehän ei ole niinku helsinkiläinen tai tamperelainen. Että jos se näkee huono leffa, niin se menee katsoa se uudestaan. Että tämä on vähän sama niinku. Mutta eihän se voi olla urheilu niin kuin ainoa idea, että käydään katsoa pelit silloin, kun voitetaan. Että eihän nyt voi käydä vaan finaalissa. Että pitäisi olla jotain kulttuuria. Sehän on, niin kuin, sehän on kansankulttuuri. Sehän pitäisi olla niin kuin turkulaisuutta eikä tota maailmanmestaruuksia. No on, mutta kyllähän niin kuin näin aikoina kuitenkin, kun taloudellinen tilanne on mikä on joka puolella, niin kyllä sitä varmaan jokainen miettii, mihin sä laitat sen. Että sulla on kaksi TPS:n kotipeliä samalla viikolla ja otat kolme lasta mukaan, ostat hodarit ja kaikki. Sitten ne saa vielä joka kerta turpaa, niin no, mutta sehän on, sehän on suurin tapahtuma täällä tähän aikaan vuodesta, että kaupunginteatterissa pyörii jotain näytelmiä ja te näyttelette sen hallilla. No niin, pitäisi näytellä vielä enemmän. No mitä sitten, näetkö se niin kuin kaupunki tai paikallinen sanomalehti tai media, onko se niin kuin mukana? Tuleeko siellä tukea vai tuleeko sieltäkin niin kuin kylmää kyytiä, kunnes niin kuin pelit kääntyy? No, jos mä oon ihan rehellinen, niin mä en ole lukenut sanomalehtiä vuoden 1997 jälkeen. Mitä siellä silloin luki? Mihin se loppui? Se loppui Davosissa. Mä luin saksankielistä lehtiä, vaikka en yhtään puhunut saksaa. Ja mä vaan ymmärsin sen verran, kun sanakirjaa selailin, että tota, tällainen ulkomaalainen pitäisi lähettää kotiin. Mä lopetin siihen. Ymmärrän. Mä itse kuuntelen paljon, mulla on tässä Turussa asuntoja, on täällä paljon, niin kuuntelen Auran Aaltoja. Ja Auran Aallot on myöskin TPSn kumppani ja radioi niitä pelejä. Se, mikä mua usein itteeni ärsyttää, niin esimerkiksi tosi vähän sieltä taidelta niin kuin päiväaikaa mun mielestä nostetaan niitä tulevia otteluita. Nyt en ihan tarkkaan tiedä, miten paljon. Eikö tämä NHL-kulttuuri, että ennakkohehkutus on tosi kovaa. Myydään ne tapahtumat, myydään ne pelit, nostetaan se niin kuin kiima kattoon ja seuraavana päivänä todetaan, että miten peli päättyy. Että jengi ylipäätään tietää tulla peli ja löytää jonkun syyn tulla peliin. Mutta sillähän se oli joskus aikanaan. Mä muistan kupittaa, kun itse ollut nuori poika, niin torstaina jo luki lehdestä, että sunnuntai on peli. Sitähän odotettiin, että se oli se elämän kohokohta, se sunnuntaipäivä, että pääsee sinne vanhaan kylmään jäähalliin katsomaan jääkiekkoa. Niin mun mielestä jotenkin kuvittelen, että median rooli pitäisi olla niin kuin se fanikulttuuriasialla tuoda tietyllä tavalla sitä hegemoniaa, eikä tietyllä tavalla viisastella seuraavan päivänä niin kuin kiekkotieteet keskenään, että mikä mättää. Ootko Tolvan ikinä tavannut turkulaista jääkiekkotoimittajaa? No ei kyllä ole, rehellisesti sanottuna. Voin sanoa, että on sitten muuten siinä Suomen kyynisimmät, ja tämä tulee ihan syvältä sydämestä. Siinä on mennyt joku solmu medioissa ja koko niin kuin kaupungin ajattelussa, että eihän niin kuin tietyllä tavalla voi panna poikia akvaarioon ja haukkua niitä. Ei, mutta kyllä varmaan pelaajillekin täytyy antaa tästä vähän. Että kyllähän, niin kuin, jos sä menet haastatteluun, että ihan hyvä peli oli ja Kimi! Tosi innostunut kaveri. Että niin. Kyllähän sinne vähän voi heittää niin kuin, että jotain. Ootteko te paljon niin kuin pelaajina mukana niin kuin tapahtumissa tai jonkun verran. Ei välttämättä ihan niin paljon kuin ehkä voisi jopa olla. Tajuuks nuoret pelaajat niin kuin sen merkityksen tämmöisenä niin kuin osana niin kuin yhteiskuntaa? Ei, mä ainakaan nuorena ymmärtänyt tämmöistä yhtään. Joku sanoi, että me antaa nimmare jonnekin, niin mä oon jääkiekkoilija. Tästä voitaisiin itse asiassa vaihtaa teema ja puhua nimenomaan tästä henkilöbrändäyksestä. Henkilöt, brändit,
tällaiset yksilöbrändit on tänä päivänä mille tahansa yhteisölle, mille tahansa yritykselle todella tärkeitä. Miten paljon TPS:ssä painotetaan tätä asiaa? Nyt sä oot esimerkiksi ollut pois kaukalosta, niin onko sulla ollut paljon PR-tilaisuuksia ja muuta? No peliaikana, nyt onneksi pääsi vaihtoehtoon, ettei tarvitse juosta koko peliä siellä aitiossa toiseen. Kyllä siellä pelin niin kuin tapahtumassa, siellä käydään jonkun verran tekemässä. Ne pelaajat, ketkä ei ole pelaamassa, niin on loukkaantuneita, niin ne on järjestetty jotain lapsien laukaisujuttuja ja muuta, niin pelaajat on siellä. Mutta loppujen lopuksi aika vähän sitten niin kuin kaukalon ulkopuolella, että on jotain haastatteluita ja jotain tällaisia, mutta aika vähän niin kuin semmoisia, että käytäisiin jossain niin kuin oikeasti noiden yhteistyökumppaneiden luona kertomassa tästä. Mitä mieltä sä oot niin kuin ajatuksellisesti siitä, että onko se niin kuin joukkue, syntyykö se siitä niin kuin puserosta, väristä, historiasta vai onko se niin kuin yksilöistä ja staroista? Mikä se tähtikultin rooli on niin kuin osana sitä menestystä? No se on yleensä se kaveri, kun osaa vetää sen kanihatusta määrättynä aikana useammin kuin ne muut. Mutta eikö se oikeastaan, jos me ollaan kuitenkin mediabisnestä ja fanitusta ja muuta, niin se on tosi tärkeää, että niitä on. Ja nykypäivänähän se pitäisi olla niin, että siellä pitäisi olla just joku. Niin mä ymmärsin, että Teemu Selänteellä oli sellainen sopimus, missä 3 vuotta, että ei ole pakko pelata, mutta sama liksa ja se oli niin kuin joukkueessa, koska markkinointirooli on niin tärkeä. Niin, kyllä mulle tämä käy TPS. Teemu Selänne itse asiassa on hyvä esimerkki, jos, no hän on nyt tietysti vetänyt luistimet jo naulaan, mutta jos käy katsomassa Anaheimin kotipeliä, niin Teemuhan on se, joka tulee aina ensimmäisenä jäälle. Ja kun muut menee sitten lämmittelemään ja tekee jotain kiertoharjoituksia tai vetelemään, niin Teemu käy ensimmäisenä heittämässä kiekkoja ympäri kaukalon lapsille. Mä en ole TPS:ssä esimerkiksi, teillä on joskus jotain, te heitätte sinne, se on jotain yhteistyökumppanin kamaa. Mutta Petu, mitä mieltä seura on siitä, jos joku pelaaja nousee kauhean isoksi brändiksi? Sunkin kohdalla oli tosiaan tämä Rauma-kohu ja muuta. Näet sä, että seura voi myös kokea uhkana sen, että joku pelaaja yhtäkkiä nousee isommaksi kuin seura? En mä usko. Kyllä mä luulen, että ne varmaan haluaisi sitä, että vielä enemmän nousisi, mutta tietysti sen eteen joudutaan tekemään töitä. Taas mä haukun niitä. Mutta niin, en mä usko, että ne kokee sitä minä uhkana. Päinvastoin mä luulen, että se helpottaisi heidänkin työtä. Niin mä voisin niin ajatella ulkopuolisena, että tällä niin katsoa vähän niin kuin liiketoiminnan kehittämisen selviä, että jos seuralla on tällainen urheilijan kehittämis- ja kasvatustehtävä, niin kyllä tämä niin kuin, voisiko sanoa, imagoarvon kasvattaminen osa sitä ja myöskin kouluttaa niitä asenteita, että saada ymmärtää, että mikä se juttu on. Joku voisi sanoa myöskin, että Räikkönen, vaikka sitä ajatellaan, että esimerkiksi PR-tilaksen istuu, että se istuu enemmän markkinointitehtävissä kuin ratissa kauden aikana. Koska se on niin tärkeää tietyllä tavalla rahoittajille muuta, että se kasvollistuu se ajaminen. Muutenhan se on semmoista, istu raketissa ja aja niin lujaa kuin pääsee. Toi on totta. Ja sitten toinen iso näkökulma tämän yhteistyökumppaneiden lisäksi on tietenkin ne fanit. Fanien merkitys tässä kaikessa on kuitenkin, ne on ne, jotka ostaa niitä lippuja, tulee kannustamaan TPS-voittoa ja kasvaa kannattamaan jotain seuraa. Miten teidän henkilöbrändejä hyödynnetään fanien keskuudessa TPS:ssä? Hyvä kysymys. Ei ainakaan tarpeeksi. Mitä te teette siis ihan konkreettisesti? Onko teillä fanitapaamisia, onko teillä faniristeilyitä? Faniristeily on mun mielestä aina joka vuosi tammikuun viimeinen päivä. Se on raju reissu. Ollut joskus. Joo, mutta ei yllättävän vähän niinku niiden kanssa mitään tehdäänkään, koska ne on ne, ketä sen maksaa, ne, ketä pitää sitä tunnelmaa yllä. Mutta toisaalta, niin jos mä muistelen Sveitsin vuosiakaan, niin ei siellä hirveästi ollut fanien kanssa mitään. Joskus käytiin jonnekin vuorille, kiivettiin niiden kanssa ottamaan joku jouluillallinen tai joku tällainen. Ja se oli niin kuin kaikki kaikessa, mutta heille oli tärkeintä se, että se pelin jälkeen hävittiin tai voitettiin, se koko joukkue menee sinne niiden eteen ja niin kuin vetää aaltoja heidän kanssa, koska he on tullut sinne meitä varten. Mä oon nähnyt pelkkiä teidän häviöpelejä. Käyttekö te voiton jälkeen? Mä en itse asiassa tiedä nyt. Mä oon niin vähän pelannut ja ei ole kärppäpeliä sen tiedä käytikään myös muista. Mä olin niin jännittynyt se ensimmäinen peli ja sen jälkeen mä en tiedä, mitä siellä on tapahtunut. Mutta on mielenkiintoista sillä, jos ajatellaan, me ollaan täällä ilmiöiden jäljellä Turussa ja mietitään sille, että urheilu on tapahtumabisnes. Sehän on tapahtuma, ottelu on tapahtuma. Se on hyvin voimakkaasti mediabisnestä, siellä on henkilöbrändejä, kun kaikki tapahtumat, koko tämä fanikulttuuri, oheistuotemyynti, on niinku, sehän on niinku ihan samanlaista kuin Hollywoodi. Ihan sama, että onko Taru Sormusten herrasta vai TPS periaatteessa, lainalaisuudet. Mutta jostain syystä nyt kuulostaa siltä, että nämä palaset tässä palapelissä ei vedäkään niin kuin yhteen suuntaan, että tehtäisiin pirun kova brändi,
Mun TPS on semmoinen brändi harvinainen Suomessa. Se on vähän niin kuin Inter Milan futiksessa, että se voisi olla valtakunnalle jopa kansainvälinen. Koska se on samaan aikaan turkulainen, mutta se on niin kuin voimakas kulttuuri. Mutta sehän vaatii sen, että koko seura niin kuin, ja kaikki sidosryhmät pelaa täsmälleen samaan osoitteeseen. Tästä on helppo olla. Helppo tulla Helsingistä sanoa. Onko tämä se Turun tauti tietyllä tavalla, että kaikki riidellään niin kuin valmiiksi? Näin se varmasti asianlaita on. Jos vielä puhutaan henkilöbrändeistä, niin mun on pakko nostaa esiin tällainen henkilöbrändi kuin Jere Karalahti, jonka hyvin tunnet. Kyllä. Millä silmissä itse katot sitä, että Karalahti, jonka rasvaprosentti on tällä hetkellä -2, poseeraa ilman paitaa tyttöystävän kanssa jossain salikuvissa ja kauhea Instagram-ilmiö. Mitä sä ajattelet? Jere on aika paljon muuttunut. Siis mä oon Jeren puolesta erittäin onnellinen, että äijä löysi niin kuin uuden elämän itselleen ja sen suunnan, mihin hän haluaa mennä. Ja kyllähän itse sen tuntee, että tuo pelikentälläkin varmaan peli kulkee vähän eri tahtiin kuin ennen. Et, ollut hieno nähdä. Jere on muutaman kerran ollut mun tuolla MM-kisoissa kämppiksenä ja meillä on ollut aina hyvät keskustelut ja hyvät jutut. Ja on ollut mahtava seurata Jeren kehitystä. Mutta jos mä ajattelen suomalaisia jääkiekkoilijoita, jotka nyt pelaa täällä Euroopassa, niin mä väitän, että tässä kädessä on ne tyypit, kenestä ylipäätään voi noin hyvän ja hienon ja ison henkilöbrändin rakentaa. Ja sä oot yksi niistä. Ootko sä koskaan miettinyt, että sä otat sosiaalisen median haltuun, alat tehdä itsestäsi henkilöbrändiä ja sen itsesi kautta sit niinku myöhemmässä vaiheessa bisnestä? Eikö sä voisi yhdistää nämä turkulaiset TPS:n taakse? Niin. Ajattele, sä voisit olla se silta. Ihan kun mä istuisin keskellä tuollaisessa tiilipenkissä, että tee se. Just do it. Mulla on sopimuspaperi niin tässä, että odotan vaan sun allekirjoitus. Mutta jos tässä ulkopuolella katsoo, niin se mitä Jere tekee, niin sehän rakentaa siltaa sen urheiluuran ja loppuelämän väliksi. Niin. Kyllä. Ja vaikka se tekisi ilman paitaa ja pari leimaa päivässä lisää, niin jokainen tavallaan, eikö niin? Kuinka, mä mietin sitä, että osaksi huippu-urheilijat, kuinka hyvin ajatella tai rakentaa, miettiä sitä, että mitä ne haluaa tehdä sen uran jälkeen, haluaa ne tehdä bisnestä vai meneekö se niin, että lopetetaan hokkarit naulaa, sitä aletaan miettiä? Aika usein se menee just näin. Mulla on ollut kyllä selvä alusta saakka, että sinä päivänä, kun tämä peli loppuu, niin sitten ruvetaan valmentaa. No niin, eli TPS:n yhdistäminen. Muista nämä sidosryhmät mukaan. En mä sanonut TPS:stä mitään. Siitä on hyvä aloittaa. Tämä on mielenkiintoista. Toivotaan tietysti, että peliura jatkuu vielä monta vuotta, mutta hieno kuulla, että sitten valmennushommat kiinnostaa. Jos vielä laajennetaan näkökulmaa ja mennään ihan isosti urheilubisnekseen. Sä oot pelannut Sveitsissä pitkään, sä oot nähnyt Ruotsia, sä oot nähnyt Pohjois-Amerikkaa ja sitten tietysti tätä Suomen tekemistä. Jos lähdetään nyt vaikka siitä Pohjois-Amerikasta, niin millä tavoin sun mielestä se urheilubisnes Pohjois-Amerikassa eroaa Turkuun? No, onhan se ihan eri kategoriassa. Kyllähän niin kuin Pohjois-Amerikka on hoitanut kaikki jo niin kauan ja niin hyvin. Siellä ei tavallaan niin kuin seuraalle eikä organisaatiolle ei ole varaa tulla sillä lailla, että kaikki ei vedä yhteen putkeen. Että sieltä tulee tätä ja täältä tätä. Ja Turussa on varaa. Näköjään. Ja monessa muussakin, ei pelkästään leimata Turkuun. Joo, mutta mun mielestä se on ensimmäinen, mikä mulla tulee mieleen. Että siellä ei koskaan kukaan sano poikkisanaa siitä organisaatiosta. Päinvastoin, menee huonosti tai ei mene, niin sieltä tulee. Nyt vaan hankitaan pari pelaajaa. Ja mulla on sellainen tunne, tai joskus lukenutkin, että NHL-seurat perustuu aika voimakkaaseen kulttuuriin, sellaiseen tietynlaiseen arvopohjaan, mitä edustaa jääkiekossa ja mitä edustaa seurana, ja sitten se business rakennetaan sen arvopohjan päälle. Sitten se on ihan sama, minkä maailman suuruus sä oot, niin jos sä tuut joukkueeseen, paat sen paidan, niin sä pelaat sillä systeemillä ja oot osa sitä niin kuin brändiä. Joo, näinhän se menee. Siellä ei paljon katella, niin kuin, että nyt meillä tuli ton tyylinen pelaaja, nyt ruvetaan tekemään näin, vaan se tulee ja soveltaa niin kuin itse siihen joukkueeseen mukaan. No sä itse pelasit esimerkiksi Columbuksessa, joka nyt ei ole mikään Original Six -kaupunki, kuten nyt sitten vaikkapa New York, niin siellä kuitenkin jouduttiin rakentamaan tyhjästä tavallaan se kiekkobuumi, niin seurasit sä pelaajana yhtään sitä, että miten se käytännössä tapahtuu? Joudutteko te tekemään huomattavan paljon jotain PR:ää ja tapaamaan kaupungin viskaaleita, vai miten se synnytetään? Ei me huomattavan paljon. Kyllä me jonkun verran jouduttiin tekemään, ja alkuun varsinkin oli vähän enemmänkin sitä, että saatiin semmoinen niin kuin buumi, vaikka hallihan oli loppuun myyty koko kaudeksi, ennen kuin kausi alkoi.
niin silti sitä jatkettiin. Et sitä ei niinku menty siihen, että meillä on nyt halli täynnä. Et kyllä ne nyt ensi vuonnakin tulee uudestaan. Et sitä jouduttiin silti vaan niinku lisää tuottamaan. Joo, tämä on se, niinku se, että markkinointi ei lepää, kun markkinointi, brändihän markkinoi joka päivä. Brändi pitää olla brändi joka päivä, eikä siinä ole niinku välipäiviä. Mutta oliko ne ihmiset tosi aidosti kiinnostuneita jääkiekosta, vai oliko ne kiinnostuneita ylipäätään, että kaupungissa tapahtuu jotain, tämä on hyvää viihdettä? Mä veikkaan, että sekä että. Osahan ei varmaan tiennyt lajista oikeastaan mitään. Et kaksi viikkoa ennen rupesi televisiossa tulemaan sääntöjä. Näytettiin ihan niin kuin paitsio. Kaikki näytettiin telkkarissa, että tämä on paitsio ja tuomarin liike on näin. Että ihmisiä siis opetettiin. Mutta tämähän johtaa ikään kuin tämä ajatus siihen, että urheilubisnes on brändibisnestä. Brändin tekeminen on niin kuin yhdenmukaisuutta, erottuvuutta, vahvaa kulttuuria. Ja sitten siinä on vain erilaisia ilmentymiä tapahtumabisneksenä, oheismyyntinä, tekemisenä. Jos et sä saa niitä junioreita, kaupungin virkamiehiä, omistajia, perheitä ikään kuin laulaa samaa brändiä, niin eihän se ole tulevaisuutta. Mm-hmm. Se on just se näin. Ajatakaa nyt, jos Coca-Cola riikitellisi julkisesti silleen, että mihin pannaan tölkkitehdas ja missä viedään ja kuka saa juoda. Niin, hyvä esimerkki. No Petu, jos sitten tullaan Sveitsiin, jossa tietysti ehdit paljon enemmän tehdä. Monta vuotta pelasit Sveitsissä? 13. 13 vuotta. Aivan liigan ykköstähti ja tietysti Sveitsihän on hieno maa ja itse asiassa yllättävän hieno kiekkomaakin, mutta miten siellä sitten taas se jääkiekkobisnes näyttäytyi pelaajalle? Siellä sä olit kuitenkin, voi sanoa, että sä olit sen liigan ykköstähtikin, niin miten se näyttäytyi sun pelaajan näkökenttään se bisnesmaailma? Pankkitilissä. No se on hienoa. Mutta hoidettiinko siellä asiat? Oliko se, niinku, onko se silleen, että kun sä, tuut, niinku, sä saat lihavan sopimuksen, niin hoida itse asiat, vai onko siellä hoidettu urheilusta asiat ja toimilaiset, niin kuin seura, toimiko se hyvin? Joo, tavallaan. Mutta sielläkin oltiin, Sveitsissä ollaan aika pitkälti niiden varassa, että siellä on tämmöisiä yksinäisiä, rikkaita ihmisiä. Joo. Mitkä aina pulpahtaa, kun lehdessä lukee, että täällä seuralla on ongelmia, niin aina ilmestyy jostain vuorilta joku kiipeilijä ja antaa pari miljoonaa ja seuralla on taas kaikki hyvin. Ja tämä on hauska juttu, mutta tämä on käynyt monta kertaa tuon munkin uran aikana, että tuolla Sveitsissä, että yksi seura ilmoittaa, että heillä ei ole enää pennikään rahaa ja seuraava päivä, että he ostaakin kaksi lisää, että tuli kaveri puskista. Ja tämähän on se urheiluliiketoiminnan niin kuin ongelma Suomessa ja ehkä se on eurooppalainen ilmiö, että aina niin kuin ylikuvitellaan urheilusaavutukset ja aliarvioidaan kustannukset. Et joka kausi kaikissa lajissa Suomessa joku on aina kassakriisissä ja yleensä on se, joka on tehnyt viime hetkellä jotain isoja pelaajainvestointeja. Ja tässä voi olla iso ero, että onko sitten niin kuin amerikkalainen urheilubisnes, brändibisnes, mediabisnes, tapahtumabisnes, jossa pitää olla niin kuin ammattimainen yhdenmukainen, onko se täällä niin kuin seuratoimintaa, jossa on luottamusmiehiä ja virkamiehiä ja mainostajia, että se on niin kuin tämmöinen sekalainen seurakunta. Luulisin, että se lähtee sieltä seuraomistajasta. Jonkohan se on niin kasvullinen omistaja. Eikö se NRissä aika paljon niin, että on just jotain Kolumbuksen keissiä, niin joku omistaa se, joku panee oman bisneksen pystyyn, se tekee sitä hyvin. Ja sama Lukan on koko joukkue, sehän perustui pitkälti just niin kuin omistajan perheeseen, sanotaan niin, että he tuli vuonna 1992 pariksi vuodeksi taloudellisesti auttaa joukkueet ja ovat edelleen niin kuin pitää joukkueet pystyssä. Niin kaikkihan tietää Lukanossa, että kuka tämä herra on. Mutta onko tässä jotenkin yhteiskunnallisestikin Suomessa vähän sellainen tilanne, että jos ajatellaan, että jääkiekkobisnekseen vaikka tulee joku varakas sijoittaja, nyt vaikka Jussi Salonoja-keissi Espoossa, niin aika nopeasti se jotenkin kääntyy siihen, että se on jotenkin niin kuin vähän väärin, että mitä sä tuut tänne jääkiekkoon, ethän sä poika ymmärrä tästä mitään. Onko meillä vähän tämmöinen ongelma yhteiskunnallisesti Suomessa ylipäätään, että me ei osaa arvostaa näitä? Musta tuntuu, että tällaista keskustelua tarvittaisiin niin kuin urheilun sisällä, seuroissa ja kaupungeissa. Eli tietoa, että pitäisi avata se keskustelu, että mitä TPS meille merkitsee. Koska se on kuitenkin piruhieno juniorityö, se on selkeästi suurin niin kuin tapahtuma, markkinoija, ohjelma tässä kaupungissa. Me niin kuin tiedän, että onko tämän kokoisella kaupungilla sitten varaa näivettää tai antaa sen näivettyä, tai mitä sillä voitetaan, että ei tueta. Ja jotenkin, mutta mä en ole kuullut tämmöistä keskustelua, tietenkään mä en ole näissä piireissä, että puhuttaisiin avoimesti siitä, että mikä on niin kuin urheilu, seuratoiminnan, urheilun ja liiketoiminnan yhteinen tavoite. Niin, TPS:ssäkin tiedetään, että siellä taustoilla on kuitenkin ihan omistajaportaassakin henkilöitä, jotka on nähnyt pohjois-amerikkalaista kiekkokulttuuria ja tuntee oikeasti tämän bisneksen lainalaisuudet.
sä et osaa tähän tietysti vastata, mutta sen takia se tuntuu oudolta, että kun tietotaitoa teidän organisaatiossa on, mä väittäisin enemmän kuin melkein missään muussa, kun ajatellaan omistajaporrasta ja kaikki teitä pelaajia, jotka nytkin olette mukana sinusta lähtien ja muuta, niin eikö nyt löydy, Petteri, sellaista henkilöä, joka lyö nyrkin pöytää ja ottaa tämän homman niin kuin haltuun? Löytyy. Missä se on? Siinä. Sitä, se hyvä kysymys. Ei, kyllä mä vakaasti uskon, että tässä tulee tapahtua muutoksia jonkun verran. On pakko ruveta tapahtua. Että jos emme saada niin kuin yleisöä hallille, vaikka me yritetään kaiken näköisiä lippujakoja ja halpoja lippuja ja silti ne ei tule sinne, niin jotain tässä niin kuin seurassa täytyy ruveta tapahtua, koska en mä usko, että kukaan Turussa haluaa, tai no ehkä osa haluaa sen, että TPS tippuisi ja korkealta. Että jotenkin odotetaan ja halutaan semmoista, että, niin kuin, että jos se lähtisi nyt jo toikin seura alas, ja sitten ihmetelläänkin, että mitä meillä jäi. Tämäkin on tyypillistä suomalaisuutta. No se on ei vähän suomalaisuutta, joo. Jos mä aloin miettiä tämmöisiä näitä pelaajakomennuksen vaihtoja, että onko suomalaisen niin urheilubisneksen pesiytynyt vähän tämmöinen kertakäyttökulttuuri, että kuvitellaan, että kulttuuria voi johtaa sillä, että kootaan kerran vuodessa joukkueen ja jos on paska, niin ulos ja sen tyyppistä. Vaikka me nähdään niin kuin Espoossa ja muuta, että urheilukulttuurihan ei synnytetä rahalla eikä nopeasti, vaan se syntyy sieltä niin kuin kaupungista ja elämisestä ja päivittäistä kohtaamista. Mä en tiedä, onko kukaan tehnyt niin kuin isolla rahalla Suomessa urheilumenestystä nopeasti? Ei se ainakaan Salon ajan rahalla. Joku Loimaa Bisons koripallossa ehkä on tullut niin kuin ryminällä ylös. Sitten se seuraava kysymys on tietysti, että no mitä sillä saavuttaa muuta no kuin pokaaleita. Että onko se niin kuin kannattavaa liiketoimintaa pitkässä juoksussa? Niin, ja sitten on varmaan arvokkaampaa se urheilukulttuuriin ja sen vaaliminen ja se tepsiläisyys sitten kuitenkin, kun se yksi kausi tai... Mä väitän, että nämä kaikki tulee siitä, että kun seura alkaa, joukku alkaa menestymään, niin kyllä ne ihmiset tuonne hallilta taas tulee. Ja kyllä ne on sitten meidän takana. Hei, meillä on turkulaisia täällä monta kymmentä. Kuinka moni on käynyt tällä kaudella katsomassa TPS-peliä? Kuinka moni on käynyt omalla rahalla katsomassa tällä kaudella TPS-peliä? Sitten olikin vähän... Oman firman raha, se lasketaan. Ootko yhteistyökumppani seurassa? Noniin, se on ihan oikea. Tukea varmasti tarvitsee kaikki suomalaiset seurat, ylipäätään yhteisöt ja isossa kuvassa tai tässä, niin kuin tässä keskustelussa nyt voidaan vetää yhteen, niin Turun Palloseura, joka edelleen, Ville, on hieno brändi. Jokainen suomalainen tietää TPS. Mä oon samaa mieltä. Joku... Mun mielestä se pitäisi ollakin ristiriitainen. Mun mielestä se on hyvä idea, jos nyt aletaan vihaa. Joku angstinen teinipoika Helsingistä saattaa sitä vihatakin. Ja kaikki ainekset on olemassa. Sun kaltaisia persoonia, Petteri, mä oon kuitenkin kans urallani jonkun verran jääkiekkoilijoita tavannut ja jututtanut, niin kyllä sä oot ihan niin kuin ihan omassa luokassasi. Sun ympärille pystyisi varmasti tuo seura tekemään paljon enemmän asioita, ja jos sä itse haluaisit, niin sä pystyisit itsekin tekemään. Puhutaan niistä joskus toista. Hei, pelastaja on täällä. Ilmiöiden jäljillä Turussa. Nyt ollaan jäljitetty tätä TPS-ilmiötä, sen syntyä, mahdollista tulevaisuutta ja ratkaisuja ongelmiin. Kiitoksia keskustelijoille Petteri Nummelin ja Ville Tolvanen. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos.